Sinä turupa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Minulla on jo Paska. Oh, minä! Tuossa oli. Juu, minä huomaan. Olet paskaa! Ja vielä nenäpäitä! No niisku. No niin, pannaan Perseeseen. no teltta pysky, niisku. Oletko sattunut näkemään niiskuneitiä? Alasti. No en. Näin vain jättikokoisen pallon. Se oli niiskuneiti. Ei niiskuneiti ole tehty paskasta. Revit tuosta kaatuneesta koivusta tuohta ja tee lippis. Syö itse paskasi! Saanko siivet? Saatana. Vittu. Hauskaa. Minä olen paska. Peikko. Saanko pallia? Minä olen paskin muumipeikko. Minä lähden nyt, ettäs tiedätte. Mokoma on tehnyt maan veteläksi. Voi minua hemuli paskaa. Hemuli! Huora, Peikko. Voi, vesi on samentunut. Loistavaa. Pelottava hirvi. Hirvi tai ei, muumitalossa vieraat ovat aina turvassa. Ottaako joku lisää teetä? Ei. Mikä hätänä? Hirvi hyökkää kimppuumme, muumimamma. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 6, 6, 6. Oi vittu. What a mess. Missä Vekotin on? Raise the bass to the speakers to the place. Get ready for the job. M&S and Emacs Rock.